No niin, ja sitten tehdään se toinen kukka. Eli nyt meillä on tää ohuempi materiaali. Ja ihan esimerkin vuoksi tehdään se vähän eri lailla kuin toi äskeinen. Eli ihan yhtä lailla tääkin voidaan taittaa, noi terälehdet. Mutta nyt mä ihan sillä, että näytetään miten se voi tehdä, niin muotoillaan niitä vähän eri lailla. Eli mulla on tämmönen jättimäinen 7 virkkuukoukku. Tähän voi käyttää pallopäistä työkalua, mutta mä en omista sellaista, joten virkkuukoukku käy ihan hyvin. Ja sitten mä käytän tähän Sissiksin embossausmattoa, mutta mikä tahansa hiirimatto tai joku sillä vähän pehmustava alusta käy ihan hyvin. Ja sitten otetaan tää kukkanen ja painetaan se sitä pehmeitä alustaa vasten ja otetaan se pallopäinen työkalu taas se virkkuukoukun toi pyöreämpi pää ja pyöritetään siitä siinä terälehdellä niin kauan kunnes se reunat alkaa vähän nousta ylös. Periaatteessa jos tuntuu siltä, jos on vähän jämäkämpi materiaali kuin esimerkiksi tää, niin sitä voi vähän kastella sitä kukkaa ennen, mutta siitä täytyy sitten varoa, että sitä ei saa kastella liikaa, koska aika helposti tää työkalu sitten menee kyllä kuitenkin läpi siitä ja rikkoo sen pinnan, varsinkin tommosissa papereissa, jotka ei ole läpivärjättyjä, vaan ne on päällystettyjä. Niin sitä kannattaa kuitenkin varoa. Ja nyt tehdään tää tavallisella liimalla, koska on kyseessä niin ohut materiaali, että tää voidaan tehdä tavallisella liimalla. Ja mulla on tämmönen Tiimarin äärettömän laadukas yleisliima käytössä. Ja nyt mitä tehdään, niin tää liimaa levitetään. Tää tuli ihan järjetön määrä. Otetaan sormiavuksi. Vähän sen molemmille puolille. Ja niin, että se saa mennä sinne terälehtiin asti. Ja sitten pyhitään sormi sillain, että mä saan vähän järjellisesti. Ja sen jälkeen vaan nostetaan nämä terälehdet ylös. Ja muotoillaan siitä semmonen ruusunnupun näköinen juttu. Eli nyt mä päädyin tämmöiseen malliin. Ja sitten odotellaan hetki, että se kerkee kuivahtaa vähän se. Että tää on nyt aika helppo, kun tää materiaali on niin ohut ja joustava, että se pysyy aika hyvin paikallaan. Sen takia tosiaan toi kuumaliiman kanssa kikkailu on ihan turhaa tässä vaiheessa. Ja tavoite on se, että tänne saataisiin kuitenkin jollain asteella tämmönen suht tasainen alue tänne pohjapuolellekin, että se on sitten helpompi liimata seuraavaan kerrokseen kiinni, ettei ihan semmoista terävää kärkeä tehdä sinne. Nyt tää on taas turhauttavaa, kun joutuu odottelemaan, että kuivuu, mutta eiköhän se tästä ihan justiin. Jep, nyt se pysyy jo kasassa. Ja sitten otetaan seuraava kerros. Ja levitetään siihen liimaa. Tähänkin vielä voi laittaa sillä, että se menee vähän tonne terälehtien puolelle. Ja sitten painetaan tää nuppu tähän keskelle. Nyt se meinaa hajotakin näppärästi. Ja sitten taas muotoillaan nämä seuraavat siihen ympärille. Nyt tässä kannattaa huomata, että kun tää on ohuempi materiaali ja nämä on vähän erimalliset nämä terälehdet, niin voi olla, että kannattaa jopa ottaa enemmän kerroksia. Että tästä nyt vielä tulee aika tiukka tää nämä 2 kerrosta. Että voi olla, että tää vaatii 6. Katsotaan mitä tulee lopulta. Ja nyt jatketaan seuraavaan kerrokseen. Tää on vähän kun tässä ei ole mitään oikeita tapaa tehdä. Et se nyt vaan on miltä hyvältä tuntuu. Nyt on 3. kerroksella on päädytty tämän tyyppiseen tulokseen. Vähän se nyt hajoaa heti, kun mä päästän sormet irti, koska liima ei ole päässyt vielä kuivumaan sinne. Kun ei viittisi ihan hirveästi laittaa tätä odottelemaan sitä, että mun liimani kuivuu tässä videolla. Noniin. Ja sitten muistetaan taas, että asetellaan ne sillain, että noi tulee aina sillain ristikkäin noi kerrokset, ettei tule päällekkäisiä terälehtikerroksia. Esimerkiksi niin kuin mulla tässä nyt, koska tää päätti jostain käsittämättömästä syystä tuossa muotoiluvaiheessa pyörähtää.
Nyt tässä meillä on kyllä käydä niin, että tää ei kuivu ikinä. Noin suunnilleen. Demoefekti. Otetaan vielä toi viimeinen kerros. Ja katsotaan, tuliko tästä nyt lasta tai vai sitä itteensä, koska mä vähän liian nopeassa tahdissa lähdin kasaamaan noita kerroksia kiinni toisiinsa. Eli nyt tässä vaiheessa mä oon itse asiassa usein tehnyt niin, että mä oon tunkenut tämän pään niin lankarullan sinne rullan sisään sillä, että se on jäänyt kuivumaan sinne tämän malliseksi. Et sit siinä vaiheessa joskus on tosin käynyt niin, että jos on tullut leviteltyä liikaa liimaa niihin terälehtiosiin, niin sit siinä vaiheessa kun se on ollut siellä lankarullan sisällä, niin se tulee sieltä semmosena yhtenä nuppuna, että ne ei sitten ole enää auennut. Mutta jos se liimaus on suunnilleen vaan siellä keskellä, niin se muotoutuu siellä näppärästi ja kuivuu siellä kunnolla, että nyt tää vähän tuppaa hajoamaan, koska tää on edelleen märkä. Et varsinkin toi keskiosa hajosi nyt aika totaalisesti, et mun olisi pitänyt malttaa antaa sen olla. Mutta toisaalta kyllähän tää kukkosesta näinkin menee, me voidaan ottaa. Katsotaan nopeasti. No, eipäs katsota. En nyt jaksa. Niin tähän voi laittaa helmen tietysti esimerkiksi liimata keskelle, niin kyllähän se siinä menee. Mutta jos mä näytän vielä tästä saman paksusesta semmoisen, joka on oikeasti saanut rauhassa kuivua, jotka mä oon tehnyt aikaisemmin, niin on esimerkiksi tän näköisiä. Tää on nyt ainakin tosin taitetuilla terälehdillä. Mutta nämä on silti tehty ihan vaan tavallisella liimalla. Mä melkein itse tykkään tehdä noita taitettuja, mutta tosiaan jos sitä haluaa semmoisen luonnollisemman ja pehmeämmän näköisen, niin sitten kannattaa muotoilla tollain pyöreämmin. No niin, tässä kävi nyt vähän näin tässä toisessa osassa, mutta tajusitte periaatteen, eikö joo? Moi moi!